Jami on ammatillinen toisen asteen oppilaitos, joka harjoittaa nuorisoasteen koulutusta 3 paikkakunnalla Järvi-Pohjanmaan sekä Kuusiokuntien alueilla. Jamin 4 toimipistettä sijaitsevat Lappajärvellä, Alajärvellä sekä Töysässä. Kurejoen toimipiste sijaitsee Alajärvellä ja Töysän toimipiste nykyisellä Alavudella. Lappajärven ja Kurejoen toimipisteet kouluttavat tekniikan ja liikenteen, matkailu-, ravitsemus- ja talousalalla sekä luonnonvara-alalla. Alajärven ja Töysän toimipisteet kouluttavat liiketalouden ja hallinnon sekä viestintätekniikan koulutusaloilla. Alajärven ja Töysän toimipisteet tutkinnot ovat liiketalouden perustutkinto, merkonomi sekä viestintätekniikan perustutkinto, datanomi. Jamissa opiskelevat merkonomit suuntautuvat asiakaspalveluun ja myyntiin ja datanomit käytön tukeen. Merkonomit ovat kaupan ja hallinnon alan moniosaajia. Työtehtävissä hyödynnetään vuorovaikutustaitoja, oma-aloitteisuutta ja rautaista ammattiosaamista, johon koulutus antaa hyvät valmiudet. Merkonomitutkinto on hyvin laaja-alainen ja antaa mahdollisuudet toimia monissa kaupan ja hallinnon työtehtävissä, kuten esimerkiksi eri alojen myyjänä, myyntineuvottelijana, kirjanpitäjänä, palkanlaskijana ja toimistosihteerinä. Kaupan alalla on satoja tehtävänimikkeitä, kuten myyjä, ostaja, verkkokaupan sisällön tuottaja, osastopäällikkö, varastotyöntekijä, design manager, avainasiakasmyyjä, myymäläpäällikkö, myyntiassistentti, tuoteryhmäpäällikkö, försäljare, apulaismyymäläpäällikkö ja niin edespäin. Kaupan ala tarjoaa myös mahdollisuuden toimia yrittäjänä. Kauppa näkyy ja vaikuttaa vahvasti yhteiskunnassa ja kauppa voidaan jakaa päivittäistavaroiden tukku- ja vähittäiskauppaan, erikoistavaroiden tukku- ja vähittäiskauppaan sekä tekniseen kauppaan ja palveluihin. Päivittäistavarakauppa on päivittäistavaroiden koko valikoimaa myyvä, pääasiassa itsepalveluperiaatteella toimivat market-myymälä. Päivittäistavarakaupassa päivittäiseen työhön kuuluu oleellisesti tavarakuormien purku sekä tuotteiden myyntikunnostus ja tilauksien hoitaminen. On tärkeää onnistua toistuvissa ja monenlaisissa asiakaspalvelutilanteissa. Kaupan esimies hoitaa hallinnollisia ja työnjohtotehtäviä. Työ vaatii asiakaspalvelutaitojen lisäksi tarkkuutta, rahankäsittelytaitoja, täsmällisyyttä ja tilanneherkkyyttä. Keskeisin tehtävä kaupassa on kassahenkilöillä, joka palvelee jokaisen asiakkaan henkilökohtaisesti. Tilitoimistossa taloushallinnon merkonomi tekee yritysten kirjanpitoja, tilinpäätöksiä, veroilmoituksia, palkanlaskentaa, hoitaa laskutusta ja reskontraa. Hän tekee ilmoituksia ja tukihakemuksia eri tahoille. Merkonomin tutkinto mahdollistaa vaativienkin työtehtävien hoitamisen jopa yritysten tai yhteisön johtajana. Datanomin koulutus antaa perusvalmiudet tietojen käsittelyn ammattilaiseksi. Vuorovaikutustaidot ja oma-aloitteisuus ovat tietojen käsittelyn ammattilaiselle tärkeitä ominaisuuksia. Työ edellyttää kykyä toimia tiimeissä ja projekteissa sekä hyviä viestintä-, kieli- ja vuorovaikutustaitoja. Tieto- ja viestintätekniikan nopea kehitys edellyttää alan kehityksen seuraamista sekä tietojen ja taitojen jatkuvaa täydentämistä. Tieto- ja viestintätekniikka-alan monimuotoisuudesta johtuen merkittävätkään rajoitteet eivät estä alalle työllistymistä. Opiskelijan henkiset ja fyysiset erityispiirteet ja tarpeet voidaan huomioida tulevaa työuraa suunniteltaessa. Työssäoppimisjaksojen aikana opiskelijalla on tilaisuus hyödyntää koulussa opittuja toimisto-ohjelmistojen käyttövalmiuksia. Opiskelijaa valmennetaan opastamaan muita tietokoneen käyttäjiä tietokoneen käytössä sekä laatimaan käyttöoppaita sekä käyttöohjeita ohjelmistojen käyttöön sekä käyttäjien tueksi. Datanomit toimivat tietojärjestelmien, tietotekniikan koulutuksen, alan tuotteiden, myynnin ja markkinoinnin ja verkkosivustojen parissa sekä toimivat tietojen käsittelyalan edustajina kehitysprojekteissa. Datanomien työnimikkeitä ovat muun muassa järjestelmäasiantuntija, sovellusasiantuntija, mikrotukihenkilö, verkkosivujen suunnittelija, ohjelmistovastaava, kouluttaja, tietohallintoassistentti, käytön tukihenkilö, toimii toimiston tietotekniikan tukihenkilönä, vastuualueenaan tietokoneiden ylläpito ja käyttäjien koulutus muun työn lisäksi.
Datanomien työtehtävät ovat multimedia- ja kuvankäsittelyvalmiuksien lisäksi usein myös ATK-ylläpidossa sekä mikrotukitehtävissä riippuen opiskelijan kiinnostuksesta sekä suuntautumisesta. Datanomi on tieto- ja viestintätekniikan perustutkinnon suorittanut moniosaaja, joka neuvoo yrityksen muita työntekijöitä sekä tarvittaessa perustaa ja ylläpitää tietoverkkoja tai tuottaa verkkopalveluja. Datanomi osaa kouluttaa, avustaa ja neuvoa tietotekniikan käyttämisessä. Tämän alan ammattilainen osaa asentaa, käyttää, myydä ja markkinoida sekä laitteita että ohjelmistoja. Hän osaa käyttää tietoverkkoja muun muassa markkinointiin, sähköiseen asiointiin ja palveluprosesseihin. Hän osaa toimia alan edustajana esimerkiksi erilaisissa tietojärjestelmäprojekteissa. Miksi valitsit Datanomi-puolen? Valitsin Datanomi-puolen, koska olen kiinnostunut tietotekniikasta ja multimediaviestinnästä. Minkälainen paikka Jami on sinun mielestäsi opiskella? Jami on mun mielestä mukava ja rento paikka opiskella. Miksi valitsit merkonomipuolen? Valitsin merkonomipuolen sen takia, että saisin lisää tietoa markkinoinnista ja yrityksen perustamisesta. Mitä etuja Jami tarjoaa opiskelun ohessa? Jami tarjoaa opiskeluohessa oppilaille monipuoliset taukotilat, jossa voit pelata muun muassa biljardia ja pingistä tai vaikka katsoa televisiota sohvalta. Jami tarjoaa myös oppilaiden vapaaseen käyttöön hyvin varustellun kuntosalin. Ruokalassa voit nauttia paikan päällä valmistettua hyvää ruokaa, jonka jälkeen voit ostaa kanttiinista vaikka pientä purtavaa. Merkonomi- ja datanomiasteen opiskelijat, kuten kaikki toisen asteen ammatillista tutkintoa suorittavat, opiskelevat osan opinnoistaan käytännön työtehtävissä työpaikoilla. Työssä oppimisen vähimmäisaika on 20 opintoviikkoa. Minkälainen paikka Jami on sinun mielestäsi opiskella? No siis mun mielestä Jamissa on todella mukava opiskella. Siellä on rento ilmapiiri ja ammattitaitoiset opettajat. Minkälaisissa työharjoittelupaikoissa olet toiminut datanomina? Työharjoittelupaikkana mulla on ollut aina tää Järvinen Oy ja tehtävänä mulla on täällä IT-tuki, henkilönä toimiminen sekä kaikkia tietokoneasennuksia ynnä muuta. Merkonomin ja Datanomin tutkinnoista voit kysyä lisää oppilaitoksesta. Yhteystiedot löytyvät esitteestä tai oppilaitoksen www-sivuilta jamin.fi.